Sitten katsotaan, millä tavalla on skautattu Rinne, kun Stamkos tulee ja vie kiekon maaliin. Kyllähän lopulta kiekon maaliin siitä saa. Valko-Venäjä vastaa loistavasti, nosti rystypuolelta kattoon. Saa nähdä, mikä on Immosen ratkaisu nyt. Jyp-mies on pelannut hienon pelin ja sitten tulee ratkaisu. Ja onpa komea maali! Kerta kaikkiaan komea maali Jarkko Immoselta. Sitten Martin Saint-Louis, pistepörssin ykkösmies. Pikkusen kiekko karkaa ja ei se paljon häntä hetkauta. Saman tien täällä menee sitten jo Sami Kapanen, joka ei ampunut rankkareita, mutta ampuu nyt ja ampuu ohi. Yksi tämän ottelun Kanadan hahmoja ottaa hurjan vauhdin ja Rinne tulee vastaan. Ja Specha tällä kertaa Rinne onnistuu torjunnassa kyllä. Ja ruutu näyttää sitten. Sieltä lähdetään verkkaisesti ja hitaasti. Ja katsotaan, mikä on ottava miehen ratkaisu. No sehän on maali! Jarkko Immonen, Jyppe-keskushyökkäjä aloittamassa pistämään. Jarkko nyt kiekko sitten häkkiin samalla tavalla kuin äskenkin. Isä antaisi meille etulyönnin. Mikä on Rolosonin tilanne? Roloson pystyy tämän tilanteen peittämään. Nyt Immonen yrittää ratkaisua ja Roloson torjuu. Ja ratkaisua yrittämään Derek Roy. Siellä käytetään neljättä pelaajaa. Derek Roy tulee, Buffalo mies tulee ja siinä oli pehmeä ratkaisu kyllä. Siinä oli pehmeä ratkaisu ilman muuta. Siitä tulee Jarkko Ruutu. Kylmä viileästi ottava mies tulee jälleen. Ja saa nähdä, vieläköhän voi onnistua siinä. Oho, onnistuu! Jarkko Ruutu lyö toisen maalin rankkari kilpailussa. Martin Saint-Louis, tässä on ratkaisun paikka. Mitä tekee Saint-Louis? No hän tekee maalin. Hän tekee maali. Nyt Saint-Louis kouluttaa Pekka Rinnettä myöskin oikein isän kädestä. Kolmannen kerran Jarkko Ruutu ampumaan rankkaria. Jos kolmas kerta vielä onnistuu, niin silloin sopisi jo toivoa, että Suomi voittaa tämän ottelun. Ja Ruutu! Ei se nyt enää onnistu kolmatta kertaa sitten. Kaksi rankkaria tyylikkäästi molemmat samaan paikkaan. Rystytä yläkulmaan. Mikä on viimeinen ratkaisu? Pekka Rinne. Ja Rinne nappaa. No niin, nyt nappaa Rinne tyylikkäästi haltuunsa. Isohannes voisi tiipaista vaikka kunnon lämärin siitä nyt, että saadaan vähän viihdykettä peliin. Ja Hyvönen tulee, kiekko pomppii. Ja Hyvönen uittaa sen näyttävästi ohi Wayne Rolosonin. Olipa siinä jälleen näyte. Paine tässä tilanteessa, kun Pekka Rinne on vastassa. Stamkosin laukaus. Ja hän jyräyttää ohi. Ja se tietää sitä, että Suomi ottaa arvokkaan voiton rankkareilla. Ja ratkaiseva pelaaja, ratkaiseva ampuja rankkareissa oli Hannes Hyvönen.